Vapaupat-salivalmennuksessa me treenataan pakarat tehokkaasti salilla. Ja tämä valmennus on 6 viikon valmennus, missä on tosi hyvä rytmitys läpi koko valmennuksen. Ja puolessa välissä nämä treenit päivittyy. Ja tässä valmennuksessa me keskitytään pakaran treenaamiseen, mutta meillä on myös meidän yläkroppa mukana treeneissä, että me pidetään meidän upeasta ryhdistä huolta. Meillä on myös vattalihakset mukana treeneissä. Ja meillä on myös aktivaatiotreeni mukana tässä valmennuksessa. Ruokavalio on tosi monipuolinen ja stressitön. Ja toivottavasti minä saan sut mukaan tähän valmennukseen. Tervetuloa!